Suomen sielunhoitoterapeutit ry tarjoaa kristillistä terapia-apua erilaisissa elämäntilanteissa oleville ihmisille. Lisäksi yhdistyksemme tukee sielunhoitoterapeutteja heidän tärkeässä työssään. Sielunhoitoterapia on kristilliseen ihmiskäsitykseen perustuvaa luottamuksellista keskusteluapua. Siinä yhdistyvät sekä psykologinen että hengellinen näkökulma asiakaslähtöisesti. Sielunhoitoterapia sopii hyvin sellaisiin tilanteisiin, jotka ei vaadi psykoterapiatasoista käsittelyä. Kotisivujemme www.ssht.fi kautta voit etsiä sielunhoitoterapeuttia omalta paikkakunnaltasi. Hakupalvelusta löytyy noin 100 sielunhoitoterapeutin yhteystiedot ympäri Suomea. Monet heistä tarjoavat palveluaan myös etäyhteydellä. Sielunhoitoterapian pääsemiseksi ei tarvita lääkärin lähetettä tai diagnoosia. Sielunhoitoterapeuttien 2-vuotinen koulutus on laajuudeltaan vähintään 60 opintopistettä, sisältäen terapian, teologian, psykologian ja mielenterveyden perusteita sekä työharjoittelujakso. Koulutuksia Suomessa järjestävät esimerkiksi Perhenniemen opisto, Keuruun Isokirjaopisto sekä Kalajoen kristillinen opisto. Yhdistyksemme yhteistyökumppanina on kansainvälinen järjestö ACC, Association of Christian Counselors. Edellä mainituista oppilaitoksista valmistuneet sielunhoitoterapeutit voivat halutessaan hakea yhdistyksemme varsinaisiksi jäseniksi. Jos opintosi on vielä kesken, niin voit hakea opiskelijajäseniksi. Otamme mielellämme mukaan myös kannattajajäseniä ja yhteisöjäseniä, joten silläkin tavalla voi olla mukana tukemassa ihmisten kokonaisvaltaista hyvinvointia. Lisätietoja yhdistyksemme toiminnasta löytyy nettisivuiltamme www.ssht.fi.